Suomalaisten NATO-kannatus on kasvanut niin, että 30% suomalaisista kannattaa jo sotilasliittoon menemistä. NATO-jäsenyyden vastustus on laskenut reilusti, kun taas yhä useamman suomalaisen kanta on epävarma. Mikäli Suomen ylinjohto kannattaisi NATOon liittymistä, asettuisi jäsenyyden puolelle jo puolet suomalaisista. Me jalkauduimme myös katuvilinään kyselemään NATO-näkemyksiä. Pitäisikö Suomen liittyä NATOon? Kyllä pitäisi. Miksi? Se luo turvallisuutta. Ja EU-maissa suurin osa on NATOssa. Tietysti Suomessa on varmaan moni ajatellut, että EU tuo sen turvallisuuden, mutta todellisuudessa kuitenkin sitten EU:n turvallisuus perustuu NATOon. Siitä syystä on paikallaan, että Suomikin on sitten yhdessä muiden läntisten EU-maiden kanssa NATOssa. Pitäisikö Suomen liittyä NATOon? Ei missään nimessä. Se olisi täysin järjetöntä ja asettaisi meidät tilanteeseen, jossa olemme kaukana sijaitsevan, eli Yhdysvaltojen jonkinlainen etäpesäke. No, kiinnostavaa, kun kysyit, koska mulla ei kyllä varsinaisesti ole tähän hirveästi mitään mielipidettä, ei puolesta eikä vastaan. Et vaikka itse kuitenkin seuraa keskustelua mediassa, mitä aiheesta on, mutta en ole osannut, tai olen kykeneväinen itse luomaan niin hyvää kokonaiskäsitystä siitä, että mitkä on ne hyödyt, ja toisaalta sitten mikä se on se todellinen uhka, mihinkä niillä hyödyllä pyrittäisiin vastaamaan, että en osaa kyllä itse sanoa. No, entä sitten, jos olisi tilanne, että Suomen ylinjohto kannattaisi vahvasti NATOon liittymistä, mitä mieltä sitten olisit? Sanotaan, että kyllä mä toivoisin, että siitä käytäisiin kriittistä keskustelua, mutta jos ihmiset, jotka siitä tietää paremmin kuin minä, tulee siihen tulokseen, että tämä on hyvä asia, niin siinä vaiheessa mä oon silleen, että okei, näin on sitten tehtävä. Mitä mieltä olet, pitäisikö Suomen liittyä NATOon? No, tähän ei ole yksinkertaista vastausta, kyllä tai ei, se riippuu olosuhteista. Niissä olosuhteissa, missä tänään elellään, mielestäni ei kyllä pitäisi vielä niin tehdä. Entä jos tulisi tilanne, että Suomen ylinjohto kannattaisi NATOon liittymistä, mitä mieltä sitten olisit? No, eihän se nyt haitaksikaan olisi, mutta jälleen kerran olosuhteessahan se paljon riippuu. No, mitä pitäisi tapahtua tai mikä voisi olla semmoinen tilanne, jolloin alkaisitkin kannattamaan NATOon liittymistä? No, se varmasti lähtee liikkeelle tuosta geopoliittisen suuren tilanteen muutoksista, jossa Suomi on pieni pelinappula ja tietyissä oloissa se voi olla paras pelisiirto meille. Palaan vielä sun ensimmäiseen vastaukseen, että ei pitäisi liittyä, niin perustele vielä kertaa, että miksi ei? Tässä ehkä varovaisuus on viisautta. Hankala kysymys, mutta ehkä kallistuisin sinne päin, että pitää, tai voisi olla niin kuin hyvä liittyä. Se sitten, että miten se vaikuttaa sitten niin kuin itäsuhteisiin tai johonkin, niin sitä on varmaan osaa viisaammat miettiä. Että se on turvallinen se prosessi sitten. Joo, Suomen linjahan on varmasti ollut aika selkeä tuossa kysymyksessä, että pidetään se optio auki. Siinä on varmaan kahdenlaista ajatusta että itse näkisin ehkä semmoinen sama linja, mikä on tähänkin asti ollut, ja tuo on ollut ihan toimiva, että en nyt ainakaan ole tässä vaiheessa, ei sen takia, että Venäjä sanoo mitä sanoo, mutta noin ylipäätään, niin ei välttämättä olisi menossa ihan täysillä sinne NATOon, mutta että pitäisin sen optio auki koko ajan kyllä, että yhteistyö on aika vahvaa NATOn kanssa eri sotaharjoituksissa. Lähempänä kyllä kuin ei. En kannata suoraan näistä klousaamista asialla, mutta keskusteluyhteys edelleen auki ja ehkä yhteistyön kasvattaminen. Tavallaan puolesta ja vastaan. Että tavallaan me joudutaan sitten ehkä niihin konflikteihin mukaan, kun niitä kuitenkin tulee. Ja sitten taas, jos ollaan, niin se on jollain lailla turvallinen paikka kuitenkin se NATO. Näin. No, entä jos tulisi tämmöinen tilanne, että Suomen ylin johto alkaisi kannattaa NATOon liittymistä, niin vaikuttaisiko se mielipiteeseesi? Olisiko se silloinkin? Silloin ainakin mä olisin sitä mieltä kyllä kans. Kyllä mä luotan meidän poliitikkoihin. No, mitä mieltä olet, pitäisikö Suomen liittyä NATOon? Suoraan sanoen, niin voisi liittyä ja voisi olla liittymättäkin. Riippuu, mitä tuo itäinen naapuri tuossa nyt seuraavaksi tekee. No, mikä olisi sellainen liike, että pitäisi?
mikä olisi semmoinen liike. No jos Eurooppaan syntyy vähän laajempia sotilaallisia selkkauksia, niin sitten olisi syytä miettiä, että missä me ollaan. Luin just Paasikiven päiväkirjoja 44-luvulta alkaen, ja silloinhan oli paljon vaikeampi tilanne, että mihin liitetään ja millä tavalla. Itäinen naapuri näyttää käyttävän samanlaisia keinoja kuin silloin 40-luvulla. Että tämmöistä monen suuntaista painostusta. Ja valitettavasti Euroopan valtiot ei ole niin kuin riittävän yhtenäisiä siinä, että mitä pitäisi tehdä. No, mä en ihan hirveästi tiedä asiasta, joten mulla ei ole kauhean vahvaa kantaa tähän asiaan, mutta semmoinen niin kuin päällimmäinen tunne, mikä mulla on, niin on se, että ei pitäisi liittyä NATOon. Pitäisikö Suomen liittyä NATOon? No kyllä mä enemmän sille puolelle kallistun kyllä, että se on kuitenkin sen verran jännä toimia naapuri tuossa, niin näin, että turvallisempi olisi olla niin kuin lännen kanssa. Oletko aina ollut samaa mieltä vai oletko viime aikoina tullut tähän tulokseen? Ei tämä mikään hetken mielijohde ole.